Hello! We are playing some Hitchi today with my friend. Say hello. No hello. No joo, niin sitten sekin meni niinkö ihan... Mä sanoin hello vittu. Et sanonut! Sä sanoit no hello. No niin, kunnon bunkkeri. Tehkää jotain. Armeija 1, katsoo. Clear. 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 Hei, haluatko suojata mua sitten kun se droppaa? Vaikka niinkö tsekaa kuulen auto. ympärin. Ui vittu se tuli tuo. Oota, mä No niin. oon tollasia viereen. Mä ajan sen toiselle puolelle. Älä viitti. Mitä sinä? Tää oli tämmönen paska. Siinä ei oo mitään muuta kuin aare ja jotakin. Voi kives, Pistoli. ihan turhan päivässä kun tulee. Äkkiä pois. Äkkiä pois. Holy shit. Kohta tippuu. Kohta, Kuinka? kohta jysähtää. Ei näe mitään. Awkward silence. F3. Me ollaan suoraan keskellä. Opa, Muista mä- silloin kun me kämpittiin viimeksi täällä? Joo, täällä oli vaikka mun kuinka monta autoa. Ui, mitä tää? No niin. Käs jos saa ajaa. Kato, meikä on No! Tokiossa kasvanut. Tsekkaa tätä. Tokiossa lähetään nää. Ei! Oi. Häh? Kato meikä. Täällä on liikaa monttuja tämä auto ei jaksa pyörittää. Tsekkaa tää. Miten sä saat sen noin pyörimään? En mä tiedä. Nonni. Vielä menee. Pikkusen kuluu bensa. Ui! Otanpa vähän bensaa. Onko toinen airdroppi? Oh! Ei oo. Kohta jysähtää johonkin. Se jysähti. Kunnon tutun. Ui. Mä lähen. Mä etän sinne. Mä vittu perässä. — 37 jäljellä. G3. Joo. Nonni. Nonni. Mä en tiedä kos... Nonni, tää lähti taas tälle. Miten sä saat sen? Ja siis mä panen Mitä? Varo, juo! Mene, aja, juo. Ei tää ajaa! Aja! Varo, ne seuraa, se tee U-käännös, tee jotakin ihan oikein. Tuleeko ne mun perässä? En mä tiedä, se tippuu pommit kohtaan. Woo! Älä törmää älä! Ei ollu lähelläkään. No tuo oli, no niin kiitos. Mitä? Ossuin. Hurru. Mihin ne bensa? jää? Oota, mulla loppuu bensa. Mäkin voisin laittaa vielä bensa. Vähän bensa. Vähän oli vähän. Oliko paljon sitten paljon? 30%. Mikä ne yhdet meni? Mä säikehin kun kova huuta. Niin mäkin, vittu pitää. Oh. No, Näkikää. kato, nyt sekään. Kato, oi! Toki Ui! Onko hyvä? Vanha vaan space. Kato nyt. Ai vittu, ei sitä voi, noniin. Älä kuluta bensaa niin paljon. Mulla on 2. No näytä niin. Hello. Hello. Mitä haffui? Miten tää pettää? No. Miten tää pietti tää AK:ta? Ei jumala. Uudesta. No ei. Joo, noniin. Eiks täällä oo kettä? No lol, tuo fuel näyttää, että mulla on mukaan vittu puolet tuossa niinku mittarissa näyttää, mutta sitten kun katsoo tuolta näyttää paljon on, niin 20. Hello, it's me.
Mennäänkö käymään tuolla taloon? On varmasti siinä. I've been calling you thousand times. Holy shit, that motherfucker. Ei ne kuule meitä, mulla on tees. Ei, varmaan ne kuuleekaan meitä, kun sä et puhu mitään. Miksi se smoke on vieläkin siinä? Ei Snoop, stop. No niin, nyt tulee Tokyo Driftiä. Seuraaks sä meikä? Seura. No niin. Meikä veti ensimmäisen muuten aivan liikas. Oi! Mitä? Mulla Mä ei vet- näkynyt mitään. Mä vettin katolle tää auto sun takia. Mun takia meikä on täällä vittu 100 metrin Sä päällä. tönäsit mua vittu. Tsekkaa meikä. Näin. Älä! Sneak Nonni. Ronepo. Hei, oota. Varo! Ui! Nyt tippuu. Ui, Hei, tuolla auto. Auto yksyt. Juoksee tuon. Hetkinen. Täällä on paljon paremmin. Joku Vähän. vaikka kattoo mitä kiikareita vittu. Huh. Se oli muuten suoraan yläpuolella. Eikö ollut? Sinne räjähti. No niin, se laitan taas Facebookiin. On nyt hauska. Mm. Katsotaanpa Samun videopuhelma. Ei meillä oo mitään muutakaan tekemistä. Samun pallas mainitsin kommentissa. Nurrepes. Et pysty kattoo sitä ilman nauramatta. Et pysty. Ei vittu. Ei tarvitse naurattaa. Ei ole. Ui vittu, mä ei ole se varma, mä ei ole se varma. Nenni. Mä pitää olla gees. 3. Ui! G2 pitää päästä. Meidän pitää mennä northeasti. Sanon kyllä. Nyt meidän pitäis päästä vaan G2. Onks toksikkaa sillä lähellä? On! Oh no! Älä kato taakseks, juokse vaan. Joo. Siellä menee speedia niin paljon. Oh shit! Kohta se tulee, eikä tukki. Oh shit! Mä jätin tänne valentamaan. Me päästiin. Mä se on jätkä! Tää on puska! Älä mene eteenpäin! Se osuu mua 2 kertaa. Joo, mä kuulin. Vittu! Niet, suka, jeet. Chichi! Tsitsi. Tää video oli tässä. Nähdään seuraavalla kerralla. Morjens.